Totta vai tarua-sarjassa selvitellään Kaakkoisrannikkoon kohdistuvia netistä löytyviä väitteitä. Tässä jaksossa 3 kotkalaislähtöistä maailmalla menestynyttä valokuvaajaa. Sami Perttilä, Tapio Haaja ja Jere Hietala ottavat selvää väitteestä. Kotka on ankea teollisuuskaupunki. Silloin filmiaikana kuvasin tämän 10 kertaa. Se oli niin semmoista randomia, kun kuvaa filmillä pimeässä. No niin, täältä pikkuhiljaa löytyy meidän kuvauskohde. Täällä on meidän mosse. 10 kertaa täällä kaiken kaikkiaan silloin kävin ennen kuin sain ne 2 kuvaa, mihin olin tyytyväinen. En tiedä, kokeillaan. Jyrki, voit sä mennä siiven päätyyn ja laittaa sen alas sitten? Ja vaikka seistä siinä, joo, hyvä. Toi on hyvä, kato taivaalle, toi on hyvä. Ai tuolta tuut? Joo. Ja mihin sä ländäät? Jonnekin sinne. Okei. Valot ei riitä lainkaan. Eli mun pitäisi kuvaa vähän lähempää. Katsotaan tosta. Joo, täällä me ollaan nyt Kotkan höyrypanimolla. Täältä on itse asiassa mun valokuvaajan ura saanut alkunsa. Että tää oli 80-90-luvun taitteessa autiona ja erittäin huonossa kunnossa. Ja lainattiin kaverin isän kameraa ja ostettiin siihen mustavalkoista filmiä ja päätettiin tulla ottamaan NS-taidekuvia. Ja täältä se taisi jostain olla. Tässä oli hirveä kasa jotain romua siihen aikaan ja sitten ikkunat oli tietysti rikki, joka paikasta kivitetty. Mutta sitten meni joku semmoinen silta, mitä pitkin piti vähän kiivetä niin kuin tonne. Mun nimi on Sami Perttilä, mä oon valokuvaaja, syntynyt Kotkassa 75 ja muuttanut pois täältä 94 19-vuotiaana heti lukion jälkeen, kun täällä ei ollut valokuvakoulutusta, niin piti lähteä muualle. Joo, en oo käynyt tässä 20 vuoteen. Mä oon Tapio Haaja ja tosissaan on Ristin kalliolta Karhulan puolelta. Kun tosin nykyään asustelen Helsingissä, työskentelen siellä kehitysjohtajana tällaisessa videotoimistossa, ja on nyt 20 vuotta ollut media-alalla töissä. Ja aktiivinen valokuvauksen harrastaja. Jos mä otan tästä nyt kuvan, niin kukaan ei kyllä tiedä, mistä on kyse. Pääseekö tuonne vielä ylemmäs? Koska mitä korkeammalle, sitä parempi. Onpa muuten hieno kelo. Aika hullu, eikö se? Kun mulla olisi supertehokas valo, niin ton kelon ottaisin. Noi pitäisi jättää pystyyn aina elukoille. Noi kelot on hyviä, tiedätkö? Linnut ja kaikki madot ja noin, niin ne tarvii noita. Olen Jere Hietala, 41-vuotias valokuvaaja, sarjayrittäjä, eläinten suojelija. Mä asuin Kotkassa, voisi sanoa, että koko lapsuus oli Kotkassa. No mä äsken katsoin, että se on huono, mutta se onkin itse asiassa aika kiva. Tästä tulee vielä oudompi. Sellainen tää on niinku yhdistelmä nyt tällaista. Tää on tosi surrealistin näköinen tää kuva kyllä. Tää on aika nasta. No valokuvauksesta on tullut ammatti, en ole koskaan oikeastaan mitään muuta työkseni tehnytkään. Että se on harrastus, joka on muuttunut ammatiksi ja sitten niiden duunikuvien ohella on sit kiva tehdä omia taideprojekteja ja niihin kuuluu just sit tämä tämmönen joutomailla pyöriskely ja autiotalojen ja autoromujen etsiskely ja
No, tää silta johtaa tuosta, onkohan tää Pikkupyötinen, Pyötisen saari, missä on Sunilan tehdas, ja tästä johtaa tämmönen vanha rautatie sieltä Hallansaareen. Tää on tosi kiinnostava ja hieno pala teollisuushistoriaa vielä jäljellä täällä. Tuossa 4 vuotta sitten sain ensimmäisen lapsen ja sitten tuumasin, että videota on vähän raskasta harrastaa, niin sitten aloin siinä vaunujen työntelyn lomassa valokuvaamaan ja huomasinkin, että se onkin kiva harrastus, mitä pystyy paljon kevyemmin harrastamaan kuin videokuvaamista. Joo, mutta Palski eli Palotornin vuori taitaa olla, niin tää on niin mulle liittyy nimenomaan just teini-ikää. Itse asiassa tuolla eturinteessä taisi olla mun ensisuudelmakin, niin muistaakseni olin 7. luokalla ja oli helsinkiläinen tyttö meripäivillä silloin, mutta paljon just nimenomaan teinejä muistoja liittyy tähän. Sapokka. Tämä on siis paikka, jossa mä oon koko lapsuuteni enemmän tai vähemmän viettänyt, että näissä maisemissa niin valopiiloa ja kymmentikkuun laudalla ja tulee lämmin fiilis. Tää on erilainen paikka kuin mikään muu mulle niinku oikeastaan. Että mä tykkään tällaisesta abstraktista meiningistä, kun usein joutuu kuvaamaan niin sellaista kuvaavaa, niin sit välillä sellaista aivot narikkaa ja luo vaan visuaalisesti mielenkiintoisen näköistä. Nyt se olisi kiva saada just näitä muotoja esille, kun tässä on hienoja pintoja, niin sais niinku... Tässäkin tää on tosi nastaa tää. Täällä on itse asiassa semmoinen paikka, mistä on aina katsellut, että olisi niin hieno tontti, että olisi talon paikka, että jos joku asianomainen nyt on kuulolla, niin mulle saa soittaa tai laittaa viestiä tästä. Täällä on pyöritty jo joskus 90-luvun alkupuolella varmaan ensimmäisiä kertoja. Että kyllä semmoinen joku ajatus tuolla takaraivossa olisi, että tänne joskus vielä muuttaisi takaisinkin. Kun mä näin Top Gunin ehkä 8-vuotiaana, niin mä päätin, että musta tulee lentäjä. Ja sitten mä ajattelin, että heti kun mahdollista päästä lentämään, niin mä haluan alkaa lentämään. Ja tuossa purjelentämistä voi alkaa harrastamaan 15-vuotiaana. Ja niin se piti vetää siitä. Messiä siiven kärkeä. Tonne siiven kärkeessä käännetään. Ja heti kun se oli mahdollista, niin liityin Karhulan ilmailukerhoon. Ja sitten mä sieltä 15-vuotiaana suoritin lupakirjan ja aloin lentämään. Ja seuraavat 4 kesää niin pääasiassa vietin lentokentällä. Menee. Mä voisin itse asiassa yhden kuvan, missä näkyy tää teksti. Tuo häiritsee toi paikkamaalattu pelti tossa. Ai niin tossa? Mä koneet tavallaan miettinyt, mikä siinä on. Tuolla... Jos me vietäis toi, en vielä keskellä kenttää, mutta tohon niinku Kiitorolle jonnekin, niin mä ottaisin, sä voisit olla koneen vierestä, mä otan vähän niinku pitkältä kuvan niinku teletasosta. Niin viedään se jonnekin. Toi on painava kone, se pysyy tossa tuulessa. Joo, niin mä uskon tästä. Mä yritän kuvaa sut silleen, että sä oot seinällä, niinku tiedätkö tästä. Sä tuut mut sä tuut tästä alas. Lähdin Kotkasta, taisi olla sama vuosi kun voitin Suomen mestaruuden omassa lajissani, eli tää Aggressive Inline Skating rullaluistimilla, siis tätä skeittaustouhua ja huppaa! Mut sitten siinä vaiheessa kun oli kaikki luut murrettu ja tuntui, että seuraavaksi voi käydä huonostikin, niin aloin siirtyä itse asiassa valokuvauksen puolelle ja vähän puolivahingossa siirryinkin valokuvauksen pariin ja aloin itse asiassa kuvaa mun kavereita, kun he luisteli. Tunnetaan yksi vielä täällä. No joo, vedetään tällä samalla linssillä täällä. Luulen, että tää on hyvä ratkaisu. Mä yksi päivä laskin, että noin 50 maassa mä oon kerännyt nyt kuvata ja... Oi vittu! Hoplaa! Sattuks? Mulla on ymmärrys tänä päivänä siitä, mitä maailma todella on, niin kuin kaikessa kontrastisuudessaan. Et on nähnyt ne upeimmat paikat, missä se alle 1% maapallon väestöstä saa elää, ja sitten on nähnyt sen, missä suurin osa ihmisiä elää, eli siinä kurjuuden rajamailla. Mä en dikkaa yhtään noista koivikoista tuolla, mä haluan niitä koko ajan. Haluan vaan tätä betonisoundia tähän.
monien mielestä ruman näköinen autoromu, niin mun tarkoitus on kuvata se mahdollisimman kauniisti, jolloin se ikään kuin ylevöityy. Niitä on kuvannut aina oikeastaan öisin. Kokeillaan tosta. Mulla on tässä nyt 30 sekuntia valotusaika. Ja idea tässä on myös se, että en kuvaa itseäni, eli liikun niin nopeasti tuossa kuvassa, että siihen pitkään valotusaikaan ei jää sitten musta mitään jälkiä. Yksi kuusi on just vähän edessä. Täällä on vähän epätasaista maasta. Tää on yökuvauksen yksi hienompi juttu on sattuma, koskaan ei tiedä, kun ei täällä pimeässä oikein näe, että mitä täällä kuvassa on. Okei. Kaikessa karuudessa on ihan hyvä tälleenkin. Suoraan, eikö oo? Nyt aurinko tuli taas esiin. Tuossa tykkäsit on hieno tuulipussi taustalla. Tää on hyvä, katsoin tästä hyvä kantti tommonen tunnelmaa. Oho. Kotkahan ei ole pelkästään teollisuuskaupunki. Täällähän on nyt aina ollut satamaa ja muutakin elämää ja kulttuuria. Se oli hyvä, mutta mulla oli tylsä paikka. Se ei ole ihan just se. Mä oikein tiedä miten toi tulisi. Mä kuullut Kotkasta monet, että eikö se ole se, missä Enso Kudseit haisee. No jos sen ottais tästä, niin me saatais toi puulin puoli. Ja mä muistan lapsuudesta sen tuoksun. Mullehan se oli tuoksun loppujen lopuksi, koska mä totuin siihen, mutta et Kotkasta esimerkiksi oli tällainen mielikuva, mutta Kotkahan on kaikkea muuta. Täällä on semmoinen tietty ilmapiiri, mitä ei ole Helsingissä. Ja mun esimerkiksi omat vanhemmat eivät ole olleet tehtaalla töissä ja mulle se ei ole näyttäytynyt koskaan, että Kotka olisi pelkkä teollisuuskaupunki. Tässä on just semmonen 10 sekunnin täydellinen valohetki. Ei Kotka nyt ihan hirveän ankea teollisuuskaupunki ole. Kyllä täällä on paljon teollisuutta, mutta on täällä selkeästi paljon kauneuttakin ja paljon muutakin. Et jos sanoisin, että tää on teollisuuskaupunki, yhden kortin varassa oleva paikka, niin se olisi kyllä aika suppeasti katsottu. Väite, että Kotka olisi ankea teollisuuskaupunki, niin on Tarua. Kaikkea muuta kuin totta, se on täyttä tarua. Tämähän on siis ihan mielettömän upea teollisuuskaupunki. Täällä on paljon hienoja paikkoja, joita kannattaa tulla kauempaakin katsomaan.